No niin, hyvää huomenta. Joo, mä menisin vähän mennä metsälle tuossa uutta kenttää vähän katsomaan ja ajattelin, että vois kuunnella tuossa samalla hyvää keskustelua, paljon hyvää infoa tuossa Olli Hakalan eilistä liveä, niin vois kuunnella siitä pikkupätkän Torpan kanssa keskustelevat presidenttijuttuja Risto Rytistä ja vähän niin kuin, että minkälaisia voimia siellä on taustalla ollut ja näin poispäin vähän näitä juttuja, niin mielenkiintoista kuunneltavaa oli kyllä 6-5 tykittelyä, että kokonaisuudessaan oli live. Ainoa mikä oli miinuspuoli oli omasta mielestäni 0-5 oli, että Ahvio suositteli mennä äänestämään. Joo, ihan pari minsaa mä käyn tuossa. Mä ostin ton koira DLC:n ostin tähän näin. Meillä on nyt meillä on siellä Pepe on niin sanotusti. Pepe koira on siellä, niin otetaan Pepe on mukana ja mikä on tuossa vaan Veskissä niin sanotusti, että tuossa oli myrskyinen yö, 16 tuntia nukuin koko eilisen päivän aamusta, menin sen videon jälkeen nukkumaan, niin kuin ilmoitin siinä, ja oli niin kova tuuli ja vesisade, että oli kynnysmattokin lentänyt tonne toiselle puolelle pihaa, että hurja oli kyllä. Tällaista se välillä on, että myrskyverhot vaan alas ja untakaali ja niin sanotusti Muumilaakson tarinoita, että nukkumaan vaan, että takka tossa palaa ja pesin pyykkiä ja pyykitkin kuivua ja näin poispäin. Mä käyn tossa nopeasti vessassa, niin ihan minuutti kaksi, niin aloitetaan. Thank you.
Semmoisella asialla lähti vähän nyt tähän näin, mitä mä oon nyt parhaillaan tässä tutkimassa ihan tuoreeltaan. Niin on semmoinen lehtikö Rauhan tervehdys, se on vissiin oululainen tämmöinen sanomalehti, niin kristillinen lehti, kirkollinen lehti, niin siinä oli semmoinen presidenteille, näille ehdokkaille tehty semmoinen kysely, että ketä presidenttiä he pitää niin esikuvanaan. Niin se oli mielenkiintoista, että yksikään näistä ehdokkaista ei nostanut Paasikiveä siinä esille, mutta sitten taas ääni, jos on liian joku kovalla tuossa. Mä yritin vähän säätää noita, tulee nyt vähän eri tavalla noin äänet. Jos on liian kovalla, niin, joku niin sanokaa jonkun mielestä. Siinä on kyllä hirveästi eroa, että tuntuu olevan noista ihmisten laitteissa, että kun joku sanoo, että ei kuulu mitään ja toista sanoo, että kuuluu ihan hyvin ja näin poispäin. Mä otan tuon tekstin pois tuosta. Tuon rullaavan tekstin nyt tosta noin. Mun mielestä se ei sovi tohon, mutta laittaa aina välillä vaikka sitten takaisin sen. Mä en tiedä, pitäisikö tuohon laittaa toi suodatin, että se tumppaa ton äänen, jos mä itse sanon tohon välillä, mutta sitten siinä menee niin noista kaikki äänet alas, mutta katsotaan. Saahan sen tuosta pauselle kyllä, että se on aina hyvä laittaa ennemmin pauselle kuin peliä. Jostain kumman syystä näin on tullut väärä ilman kossa. Ainakin 4 heistä nosti Risto Rytin esille niin kuin esikuvaksi. Sitten mä kiinnostuin tästä Risto Rytistä. Miksi sitä nyt nostetaan noin kovasti koko ajan esille sitä Risto Rytiä? Niin sitähän pidetään niin kuin tietyllä tavalla sankarihahmona, että hän on uhrannut itsensä Suomen kansan puolesta. Mutta sitten kun sitä rupeaa tutkimaan tarkemmin tätä Rytiä, niin sitähän paljastui vaikka mitä mielenkiintoisia asioita. Ja sitten siinä on tosi paljon mun mielestä nyt tämmöinen raamatullinen ulottuvuus niin kuin hyvästä ja pahasta. Nyt, niin kuin se voidaan nähdä tästä, mitä Ryti on toiminut ja mihin hän uskoi. Kuinka paljon sä oot, Olli, itse tutkinut Risto Rytin historiaa? No nyt mulla tuli justiin niin kuin alitajunnasta tämmöinen asia mieleen. Sanotaan, että en kovinkaan paljon, mutta mulla tuli tämmöinen muistikuva, jos mä nyt muistan, että se olisi justiin Risto Rytiin kohdistunut asia, niin tämmöinen muistikuva, että jossain ilmeni tai väitettiin, ääni ok, en tiedä, ok. Vai tarua, mutta että hän olisi ollut vapaa muurari. Ja sitten vankilassa ollessaan tavallaan hänellä olisi niin kuin suomut poistunut silmistä ja hän olisi tullut mielenmuutokseen ja uudesti löytänyt Kristuksen jopa vankilassa. Tämmöinen asia mulla on niin kuin voimakkaasti tuli mieleen heti, kun sä puhuit nyt Risto Rytistä, että onko hän sitten tavallaan toiminut sen aikaisen globalismin hengessä, mutta vankilassa silmät sitten auennut ja tullut jopa niin sanotusti uskoon, mutta ootko sä tämmöisiä kuullut? Joo, siis Risto Rytihän oli vapaamuurari, se on ihan niin kuin fakta asia, mutta sitten hän oli muutakin ja mulla on tämmöinen kirja, Risto Ryti, tämä on myrskyn ajan presidentti, vuonna 1985 Sakari Virkkunen kirjoittanut tämän. Ja sitten on Kertaryti, eli hänen vaimonsa elämänkerta, ja sitten on vielä tämmöinen kuin Ester Stolbergin päiväkirja, tämä kertoo noista ajoista, niin näissä on erittäin mielenkiintoista tietoa, ja jos sopii, niin mä voisin tuoda muutamat kohdat esille täältä, niin se havainnollistaa tätä. Oikein mielellä. Joo, mä toi mikrofoni on vähän semmoinen, että kun se ei pysy tossa, se on niinku, että mä oon niinku vähän miettinyt sitä, kun toihethan siinä on, tää on tosi herkkä tää mikrofoni niinku sille, että mä säätän tässä, että se on vähän niinku mistä tykkää, että toiset tykkää enemmän, että se on semmoinen, korvakuulokkaillahan se kuuluu ihan eri tavalla se ääni, mutta hei. Mikä täällä kohta tulee päälle? Mikä rytisee? Pääasia on se, että se hengitys ei kuulu siihen. Niin. Mutta nyt mä otin vähän kauemmas sitä, että kun se on vähän tyhmä toi. Tää mikrofoni on semmonen, että se ei. Se olisi kiva, kun se olisi niinku yhdessä asennossa, mutta tää on tämmönen niinku. Tää rautalankaa tuossa sisällä, sit kun vääntää, niin sit se jotenkin menee. Mutta jos se. Kun mä annan äänikäppyröiden kanssa, että nyt se on niinku suht hyvä toi äänikäppyrä, että Se on vähän niin kuin nyt kauempaan, että mitä Stegbeck nyt sanoo, että onko se yhtä erilainen sää, niin se on nyt 2 senttiä kauempana siitä, missä se oli.
se ettei tarvitsisi hirveän kovaa puhua tuohon, että se on suht koht tuolla rajoilla menee, että pitäisi olla semmoinen headsetti, että sen saisi, että se pysyisi tuossa samassa paikassa. Tämä on vähän perseistä, tämä on tonnekin ihan halvat, mutta en tässä kuulla, laitetaan sitä pyörimään toi. Anna mennä. Okei. Eli mä oon nyt justiinsa tuoreelta ruvennut tutkiin tätä aihetta, että tämä mun tieto nyt tästä nyt lisääntyy, mitä mä etenen näissä tutkimuksissa, mutta se, mitä mä oon nyt tähän mennessä havainnut, niin on erittäin mielenkiintoista minun mielestä. Ja voisin aloittaa sillä, että tässä Sakari Virkkusen kirjassa Risto Ryti, myrskyn ajan presidentti, niin tämä Virkkunen kuvaa Risto Rytin uskonnollisuutta seuraavalla tavalla. Ja hän kertoo, että kun vuosia sitten keskustelin asiasta Niilo Rytin, eli Risto ja kertaa Rytin niin kuin pojan kanssa, niin tämä Niilo Ryti korosti vanhempiensa uskonnollisuuden omalaatuista luonnetta. Siihen ei liittynyt mitään rituaalisia muotoja, ei kirkonmenoja, se ei yleensä edellyttänyt kirkon olemassaoloa. Heidän uskontoonsa kuului selvä tieto tuonpuoleisesta ja suora yhteys Jumalaan. Ihmiselle on annettu määrätty tehtävä, joka täytyy suorittaa. Rytien uskontoon liittyy voimakas velvollisuuden tunto. No tästä voi saada semmoisen jopa kristillisen käsityksen, mutta se ei todellakaan ollut kristillistä tämä heidän uskonsa, ja se paljastuu nytten. Sitten tämä kertoo tämä Virkkunen vähän myöhemmin tässä kirjassa, että Risto ja Kerta Rytin harrastus henkimaailman asioihin, joka 30-luvulla tapahtuneiden Englannin matkojen ansiosta sai spiritualistisen sisällön, oli aviopuolisoita suuresti yhdistävää tekijää. Ja sitten Virkkunen kertoo, että talvisodan aikana... Otetaan tämä mökki tästä, tämä alkaa varmaan huutaa tämä musiikki tästä, kuulet on paremmin. Joo, Pispalan Irvalia sanoi siellä äsken, että kahvintuoksusta huomenta. Joo, nyt kyllä maistuisi joku hyvä, oikein hyvä kaputsi. Jes, jatko. Niin tämä Kertaryti oli keskeytymättä yhteistyössä läheisimmän spirituaaliystävänsä leskirouva Valeska Vegeliuksen kanssa. Rouvien työskentelyn kuului yhteydenpito tuon puolueisessa maailmassa vaikuttaviin niin sanottuihin henkiopettajiin. Rouvat, joilla molemmilla oli oma vakinainen henkiopettajansa, kirjoittivat muistiin näiden sanelemia ohjeita ja sanomia, ja niiden pohjalta he rukoilivat maan ja rauhan puolesta. Ja sitten tässä Ester Stolbergin päiväkirjassa tämä Ester keskustelee tämän Rytin vaimon kanssa, eli Kertan kanssa. Ja Ester kertoo seuraavaa, että keskustelu siirtyy pian Kertalle tärkeimpiin aiheisiin, elämän keskeisiin kysymyksiin, jotka ovat hänelle kaiken perustana. Hän nimittää elämänkatsomustaan spiritualismiksi, jota hän on opiskellut englantilaisesta kirjallisuudesta ja sitten harjoittanut jokapäiväisessä elämässä. Kun kysyin, jakaako hänen puolisonsa tämän hänen elämän filosofiansa, hän vastasi myöntävästi, mutta tällä ei ollut aikaa hakeutua siinä niin syvälle kuin hän itse. Sama pohja heillä kuitenkin on. Mikä tämä pohja sitten on, kysyy tämä Ester tältä Erdalta. No Erda vastaa, tai Kerta. Olennaisinta siinä on, että näkyvä ja näkymätön maailma ovat jatkuvasti yhteydessä toisiinsa. Kuolleet eivät ole kuolleita, he elävät. Kaikki muodostavat yhden suuren kokonaisuuden. Mikään ei katoa. Materia on yksi voima, mutta henki on kaikkein tärkein. On saatava yhteys maailman henkeen, taivaalliseen isään. Ja tässä se isäkin on pienellä. Maailmankaikkeuden keskukseen, alkuvoimaan. Se on kaiken elämän, energian ja voiman lähde. Se on Jumala. Hänestä kaikki säteilee. Eli tässä tämä Kerta niin kuin kuvaa tätä, miten hän näkee Jumalaa. Ja mehän nyt selvästi nähdään, että kyseessä ei ole Raamatun Jumala. Sitten hän jatkaa, että ihmisen henki voi elää läheisessä yhteydessä tähän elämän lähteeseen. Silloin henki elää hänessä. Silloin hän on kaiken hädän ja vaarojen ulkopuolella. Sitten hän vielä kertoo, että Jumala lähettää ihmisille suojelijan, yhden niistä, jotka ovat saavuttaneet hengen maailmansa korkeimman kehitystason, geniuksen, suojelusenkelin yhdellä sanalla ilmaistuna. Sellainen on kaikilla ihmisillä, vaikkakaan kaikki eivät tiedä sitä, eivät usko, eivätkä kuuntele sitä. Tätä henkeä voidaan myös kutsua omaksi tunnuksi, mutta se on enemmän. Se hallitsee kaikkia asioita, ei ainoastaan moraalisia, vaan myös jokapäiväisen elämän tapahtumia.
Ja sitten hän toteaa, että kuinka paljon olenkaan voinut olla Riston tukena uskoni avulla vaikeina hetkinä. Sitten kysymys kertalle, uskoko miehesi myös omaan geniukseen, kuten sinä omasi? Hän vastaa, kyllä, mutta ei kuule häntä yhtä usein kuin minä. Minun guideni on aina läsnä, siksi olen niin onnellinen. Sitten Gerdalta kysytään, mitä ajattelet nykyisestä sodastamme? Jatkosota oli silloin käynnissä. Hän vastaa, se on Jumalan sallimus. Ajattele, miten hyvin se on mennyt. Me tulemme voittamaan ja saamaan takaisin entisen alueemme ja myös paremmat rajat. Meillä tulee olemaan voimakas ja suojattu tulevaisuus. Sitten häneltä kysytään, ja miten luulet aseveljeyden saksalaisten kanssa vaikuttavan tulevaisuudessa? Mitä vaikutuksia tulee myöhemmin? Ja hän vastaa, ystäväni, eli se henkiopas ei salli minun kysellä mitään siitä. En saa olla utelias, minun on vain luotettava. Siksi uskon, että kaikki kehittyy hyvin, muuta en voi uskoa. Ja sitten häneltä vielä kysytään, ja miten uskot Saksan sodan menevän? Ja hän vastaa, Hitler seuraa maailmanhistoriallista tehtävänsä. Hänen geniuksensa ohjaa häntä, ja hän itse uskoo siihen. Että hän on Jumalan vitsi, jonka on lyötävä maahan se, mikä on pahinta Euroopassa. Outfitin mäkään vaihtaa sitä. Niin, tässä nyt tuli aika selkeästi esille se, että tämä Gerda ja hänen mielestään myös hänen aviomiehensä, eli Risto Ryti, heillä kummallakin on tämmöistä henkioppaa, jota he kuuntelee jokapäiväisessä elämässä. Ja jopa Hitlerillä on semmoinen henkiopas tämän mielestä. Ja sitten, että ja se on mielenkiintoista nyt tämä näin, kun me mietitään näitä tilanteita, mitä tuolloin tapahtui. Olisiko tämä hyvä? Jatkosodan aikana. Eli tämähän sanoo tässä näin tämä Gerda, että ajattele, miten hyvin meillä on mennyt sota ja me tulemme voittamaan se ja saamaan niin kuin ne rajat paremmiksi, mitä me talvisodassa jouduttiin antaa neuvostoliittolaisille. No mitä todellisuudessa tapahtui? No tapahtui täysin päinvastoin, mitä hän sanoi tässä. Eli me menetettiin jatkosodassa sitten noita rajoja enemmän, kun tehtiin sitten sopua. Eli kun hän tullaan, oli kuunnellut tätä henkiopasta, niin se petti, antoi väärää tietoa. Totta kai sen tämä väärää tietoa, kun kyseessä on riivaaja henki, demonihenki, ja ne on tämmöisiä pettäjä valheen henkiä, joiden tarkoitus onkin vain pettää. Mutta se on mielenkiintoista, että tämä demonihenki on ilmiselvästi nyt niin kuin tukenut tätä natsiyhteistyötä, koska se niin kuin on tukenut Saksan kanssa liittoutumista, ja että Hitlerilläkin on ollut tämmöinen valhe. Hattutemppu sanoi, että Tontsa sanoi, että käytät kovia huumeita. Niinhän ne keksii, kato näitä valheita, että en mä vastusta kovia huumeita, kaikkia huumeita. Kaikkia väärinkäyttöä myös, Big Pharma ennen kaikkea, kemiallisia huumeita. Luonnon täällä luonnossa, kun ollaan, että jos sieniä kerätään ja muita, niin vastustan niin kuin myös semmoista väärinkäyttöä, että jos sä osaat oikein käyttää esimerkiksi sieniä, niin mikrodousaamista on jokun näköistä tämmöistä, että jos se on sinulle hyödyksesi, niin kuin että sä hoidat itseä, niin se on eri asia, mutta väärinkäyttö on myös väärin, että jos tarkoituksen mukaan vain saada pää sekaisin, niin silloin lähtökohdat on niin kuin ihan väärin, onko se mikä tahansa. Henki ja niin poispäin. Ja miten Suomi sitten ajautui jatkosotaan, jos me mietitään sitä, kun Paasikivi teki silloin Moskovassa rauhan talvisodassa ja jäi sitten vielä niin kuin lähettiläksi pitkäksi aikaa sinne Moskovaan niin kuin hoitamaan näitä rauhantehtäviä, niin Paasikiven selän takana sitten Suomen hallitus Rytin johdolla lähestyi natseja ja sen rauhansopimuksen niin kuin hengen vastaisesti liittoutuvat natsien kanssa. Ja se on justiinsa tämmöistä, mun mielestä tämmöistä pimeyden tekoa, että kun on olemassa kuin rauhan sopimus, niin sitten salassa niin kuin sitä, sen henkeä vastaan ruvetaan niin kuin juonimaan ja kehittelemään hankkeita. Ja juuri niin tapahtui. Ja mä luulen, että tässä on tämmöiset pimeyden henkivallat ollut vaikuttamassa. Tämä merkki on, mä haluan helvettiä. Rytin vaimo ja hänen, ja sitten hänen todistuksensa mukaan Risto Ryti itse, niin heillä oli tämmöiset henkioppaat, joita he kuuntelivat ja joiden ohjeita he noudattivat. Ja sitten otan käyttää sitä näin täältä. Tässä nyt tapahtuu, miksi se meni hiljaiseksi. Minnehän? Ja sen rauhansopimuksen niin kuin hengen vastaisesti liittoutuvat natsien kanssa. Ja se on justiinsa tämmöistä, mun mielestä tämmöistä pimeyden tekoa, että kun on olemassa kuin rauhan sopimus, niin sitten salassa niin kuin sitä, sen henkeä vastaan ruvetaan niin kuin juonimaan ja kehittelemään hankkeita. Ja juuri niin tapahtui. Ja
mä luulen, että tässä on tämmöiset pimeyden henkivallat ollut vaikuttamassa, koska Rytin vaimo ja hänen ja sitten hänen todistuksensa mukaan Risto Ryti itse, niin heillä oli tämmöiset henkioppaat, joita he kuuntelivat ja joidenka ohjeita he noudattivat. Ja sitten erittäin mielenkiintoinen kohta on sitten tässä näin tässä Virkkusen kirjassa vielä sitten täällä, kun sota oli päällä, että mitä tapahtui, kun tämä Gerta Ryti, eli Risto Rytin vaimo, pääsi niin kuin radioon lukemaan Suomen kansalle semmoisen rukouksen. Ja hän sanoi, että hän voi tulla sen, jos hän saa sen juuri sellaisenaan, kun hän niin kuin on sen kirjoittanut, niin rukoilee. Ja hän sanoi, että tuossa aikaisemmin tuli esille, että miten ne koko ajan kuunteli, mitä ne henkioppaat kertoi ja kirjoitti ylös ohjeita, mitä ne antoi. Niin tämä on selkeästi tämä Gertan radiossa lukema rukous, niin tämmöisen riivaajahengen antama. Se on pintapuolisesti hyvinkin tämmöinen, varmasti niin kuin kristittyihinkin uppoava, mutta jos sitä miettii vähän tarkemmin sitten, niin siitä paljastuu se, kuinka se on niin kuin pimeyden päämajassa suunniteltu. Ja se meni tällä lailla, että synnyin maa on hädässä. Ei yksikään mies, ei yksikään nainen, ei yksikään lapsi voi olla syrjässä tästä taistelusta, jonka Jumala on pannut väistämättömästi osaksemme. Synnyin maa tarvitsee kaiken sen voiman, mikä kullakin kansalaisella on käytettävissä, sillä bolshevikkien pelottavan synkkä vihamielisyys uhkaa muuttaa elämämme pohjattomaksi kurjuuden mereksi. Synnyin maa ei myönnä kenellekään vapautta vastuusta, sillä meidät on mitä läheisimmin sidottu toisiimme. Siksi meidän on taisteltava kuin ei milloinkaan ennen, niin kuin ne, jotka Jumala on valinnut seisomaan oikeutemme puolesta ja... No mikäs? Mitäs? Mikäs se oli? Onko se popkätti vai mikä se? No piti saatun tuon pauselle, kun tuossa kirjoitti, että... Entä sankari kirjoittaa? Tarkoitan ehkä sitä, että jos tässä maailmassa ei ole aseita taistella paha vastaan, niin kyllä se päihtyminen silloin tällöin ottaa asiaa. Niin, ottakaa se nyt hetki. Joku menee, joku elukka. Pupu White. Tää ei oo ainakaan se, mikä tuolla huusi. Voisin väittää. Niin, kyllä mä ymmärrän sen, että ihmiset pakenee niinku sitä. Sehän se on niinku pakeneminen. Ihmiset pakenee pahaa oloa, pahaa maailmaa ja sen takia mä niinku kannabis on musta hyvä siinä, että sitä kun osaa oikein käyttää, niin se hoitaa ja poistaa negatiivisuutta. Että se mitä paska maailma yrittää tässä, tästä ei vissiin muuten pääse ylös. Paska maailma yrittää työntää, niin se poistaa sen negatiivisuuden, niin se helpottaa, poistaa pahaa oloa. Minulla ainakin, niin kuin, ja jos käyttää oikein vielä, niin ja sitten ennen kaikkea se, että ei tee ainakaan meikäläisellä sitä, ja se on niin laaja kysymys, tuosta on keskusteltu aikaisemminkin just, että tästä asiasta, että niin monta eri tapaa käyttää ja lajikkeita ja muita. Mutta se on niinku musta semmoinen, niinku, mä ymmärrän toisaalta ton alkoholin pään turruttaminen, mutta kun te menette just siinä kaninkoloot siinä, te menette just pahan, te menette siinä paholaisen, niinku, että se myrkytätte itseänne siinä koko aika, vaikka se helpottaisikin oloa, mutta ja tähän saa kaninkoloista koristehamppua saa ostettua, että hoitavaa koristehamppua, että jokainenhan sitä käyttää miten haluaa, mutta koristehamppuksahan se on, niin vaporisaattori vaan ja hakemaan sieltä, että miedosta lämmöstä kun aloittaa, niin sitä hommaa ei käytännössä voi kussa. Aloittaa sen niin alhaalta, että sen huomaa sitten, että milloin se on ja hakee sen oman jutun siitä. Mutta miljoona kertaa mä suosittelen ennemmin kukkaa kuin alkoholi. Tietenkään toisethan ei voi saada sitä, mutta nytkään sitä on ollut saatavilla siellä Suomessa myydään. Että se CPG toimii erittäin hyvin, se toimii erittäin hyvin. Yhteisessä ylevässä
tahdon ponnistuksessa ohjaamaan ihmiskuntaa lähemmäksi Jumalaa. Siksi on meidän yksityisessä elämässämme käyttäydyttävä täysin sopusoinnussa niiden korkeiden periaatteiden kanssa, joiden mukaan meidät on varustettu palvelemaan toisiamme ja tulevaisuuden onnellisempaa ihmiskuntaa. Siksi on puolustuksemme tähden koottava koko kansa rukoilemaan ja apua huutamaan, sillä minkä yksityinen voi saavuttaa, sen voi koko kansakin pelastua kuoleman kirjasta ennenkuulumattoman Jumalan voiman avulla, jonka edessä ei mikään kestä. Rukoile siis, tee velvollisuutesi, ken lienetkin, silloin täytät sinun tehtäväsi Jumalan ilmoituksen arvollisena osana. No, tämähän niin kuin on semmoinen pintapuolisesti mukiin menevä, ja varsinkin jos tuossa viitattaisiin niin kuin Raamatun Jumalaan, mutta kun hän kertoo, että mitä hän tarkoittaa Jumalalla, se on semmoinen alkuvoima, ei todellakaan Raamatun Jumala. Miksi se voi laittaa suoraan banniin, silloin mainita, niin useita eri, ollenkaan, että eri käyttäjätiliä, niin suoraan vaan banniin. Sitten tämä sanoma, eli sanoma taisteluun ja synnymää, niin kuin ei myönnä kenellekään vapautusta tästä vastuusta, eli vastuusta niin kuin taistella Neuvostoliittoa vastaan synnynmaan puolesta. Eli tämä on täysin vastoin sitä henkeä, mikä oli Paasikivellä, joka oli se rauhanrakentamisen henki, että meidän pitää pistää kaikki panostukset siihen, että me saadaan rauha aikaiseksi, kun taas tämä rukous pisti kaiken siihen, että meidän pitää... Ajattelekaa, että kannabiskin, niin se on täysin ilmasta käytännössä. Siemenet ei maksa juuri mitään, ja sitten jos aina laittaa pistokkaita, niin se on aina niin käytännössä ilmanen. Niin, täysin ilmasta, luonnossa kasvava. Timo Haarahan onnistui jonkun tekemään semmoisen lajikkeen, mikä kun poliisi sanoi, että jos se kasvaa, jos se pärjää Suomen luonnossa ja se kasvaa Suomen luonnossa, niin ilman, että sitä istutetaan erikseen sinne, niin silloin niin se on Suomen lain mukaan niin hyväksytty niin periaatteessa. Niin mitä siinä kävi? Timo ilmoitti, että no täällä olisi nyt tämä näin, että tämä on talven yli selviytynyt, niin poliisi on käynyt ennen tapaamista kääntämässä sen pellon ympäri. Sä et kasvata yhtään mitään täällä, ymmärrätkö saata? Rikos ihmisyyttä vastaa ihan täysin, että tuossa taas pari henkilöä kertonut tuossa taas, että poliisi on taas kiusannut ihmisiä siellä, käynyt ihmisten kotona siellä, että kannabista etsimässä taas parissakin paikassa. Normaaleja työssä käyviä ihmisiä kiusataan, niin kuin, että kyllä se on se saamari kyllä, että raiskaajat ja pedofiilit on vapaana ja lasten raiskaat, että Nokkosen sukulaislajike, niin sitä ollaan kyllä. Mutta onhan se kato ihmiset, vaikka saattaisi vaikka herää psykoosista. Ai, laitetaan taas pyörimään. Ottakaa semmoinen, mulla näkyy toi, mikä toi? Jäi toi juoma tohon keittiöön, mä käyn hakemassa, mä laitan ton pyörimään tohon. Toi pikanäppäinen niin jostain syystä toimii erittäin huonosti, en tiedä minkä helvetiltä. Taistella kaikella voimalla nytten Neuvostoliittoa vastaan. Niin tämmöiset samanlaiset ulottuvuudet vallitsee nytten mun mielestä tässäkin meidän ajassa. Ja se nähdään tuolla Ukraina, sielläkin koko ajan media toitottaa, että meillä menee nyt niin hyvin. Sama valhe valhehenki syötti tälle kerralle, että katso kuinka hyvin meillä menee tuossa sodassa. Ja lopputulos oli täysin päinvastainen. Ja onko sitten ihme, että jos Rytillä oli tämmöinen niin kuin elämänfilosofia, tämmöinen spiritismi, että Risto Ryti ajautui myös niin kuin tukemaan tämmöistä eugeniikkaa, eli tämmöistä, missä niin kuin fyysisesti ja psyykkisesti niin kuin ala-arvoisten niin kuin ihmisten lisääntyminen steriloimalla pyrittiin estämään. Sekinhän on jokainen niin kuin kristitty tajuaa, kuinka niin kuin epäraamatullista toimintaa ja epäkristillistä toimintaa semmoinen on. Niin suoraan tästä Rytin elämän filosofiasta nousi sitten tämmöisiä pimeyden tekoja. Eli natsien kanssa liittoutuminen vastoin rauhansopimuksen henkeä ja sitten tämmöinen niin kuin eugeniikan tukeminen ja niin poispäin. Niin, me nähdään, että tämmöisissä maailman tapahtumissa, niin kuin Suomenkin itsenäisyyttä koskevissa tapahtumissa, niin siellä on tämmöiset pimeyden henkivallat tuolla kulisseissa, ne on todellakin mukana. Ja se on mielenkiintoista sitten, että Paasikivihän oli sillain niin kuin kristityimpiä presidenttiä, mitä Suomessa on koskaan ollut, ja hänen suhtautumisensa oli sitten aivan toisenlainen, mitä oli Risto Rytillä. Hän oli rauhanmies ja etsi rauhaa viimeiseen asti.
Niin, nimenomaan viimeiseen asti. Niin tässä se nähdään, kuinka kristinusko tuottaa sitä todellista rauhanrakentamista, ja sitten tuommoiset niin muut uskonnot, tai hän kristiusko uskonto, mutta siis tuommoiset uskonnot ja itämaiset uskonnot ja spiritismit sun muut, niin ne on tuommoisia pimeyden tekoja, ja ne tuottaa pimeyden tekojen hedelmää sitten. Tämä oli mun mielestä mielenkiintoinen ulottuvuus, ja se on jännä, että nuo nykyiset presidenttiehdokkaat, niin ne korottaa tätä rytiä, ja muutenkin siitä on tehty Suomessa semmoinen sankarihahmo, ja Paasikiveä ei arvosteta juuri millään tavalla niin nykyään, ainakaan missään akateemisissa piireissä. Niin. Mutta se kertoo vaan tästä maailmaa hengestä, missä me elämme. Mä pyrin tästä nyt tästä tekemään semmoisen oikeasti niin hyvän esitelmän tästä rytiaiheesta, ja sitten tutkimaan tuota vapaamuurarin ulottuvuuttakin enemmän, ja siitä olisi tarkoitus sitten sunnuntaina 8 aikoihin illalla pitää striimi, johon osallistuu myös Petri Paavola sitten, ja Petri tuo tästä vapaamuurariudesta sitten enemmän, kun hän on tutkinut sitä aihetta enemmän. Niin. Eli sitten Olli striimin jälkeen sunnuntaina, niin mun kanavalla alkaisi striimi tuota tästä Risto Rytin vapaamuurariudesta ja spiritismistä. Mielenkiinnolla odotan, saanko teiltä jotakin uutta, kun on niin kuin tässä toistakymmentä vuotta pikkuhiljaa tutkiskellut myös vapaamuurariittien ja valojen väkeä. Ja niin kuin tuossa viime sunnuntai-lähetyksessä hiukan avasin tätä kasarijuutalaisprobleemaa ja 800-luvun heidän vähän karkuun lähtöään, kun siellä naapurimaat ja Venäjä, silloinen Venäjä suuttui ja uhkasivat tehdä hyökkäyksen sinne, niin nämä kasarijuutalaiset saivat tiedon etukäteen ja lähtivät valtavan kulta- ja hopeaomaisuuden kanssa pakoon länteen. Pikkuhiljaa sieltä sitten Saksaan ja jossain kohtaa sitten muodostui tämä suku nimeltä Rothschild. Ja siellä on tämmöinen historiallinen, ehkä kostomentaliteettikin, mitä Venäjä teki 800-luvulla heille. Tämähän oli tämmöinen kuulemma törkyinen kansa, jolla oli kolme uskontovaihtoehtoa, kristinusko, juutalaisuus ja i-uskonto, että joku niistä pitää valita, ja he valitsivat juutalaisuuden, mutta siinä tuli mukana Babylonian talmudismi, kappala ja kaikki se okkultismi, mitä siellä on ollut, ja siellä sitten tavallaan tämä Babylonian talmudismi noituuksineen lupasi heidän jatkaessaan jopa ihmispuhreja, niin sanotusti vaikka nyt sitten Moolokille, että he saavat sitten sen maallisen rikkauden, ja siitä alkoi tämä Rothschild-suvun pankkiirisuku laajeta sillä valtavalla hopea- ja kultaomaisuudella. No niin, back in business. Tuossa kun Rikuma, toi Olli mainitsi ton Rothschildin tuossa, niin mähän on tässä just puhunut, tämähän on juuri tämä, että tämä porukka pyörittää tätä hommaa, että jos ei heidän puolellaan sitten joku, meihän on niin kuin, että joku korkeampi vielä on istuttanut tämän, mikä se on sitten. Toisille se on niin kuin reptiliaanit ja toisille se on sitten saatana. Toisille se on yksi ja sama. Nämä kaksi edellistä, mitä mainitsin. Mutta Rothschildhan on keksinyt sen rahankin. Rothschild on keksinyt sen rahan. Niin tuossa on muuten yksi erittäin hyvä pätkä. Katsotaan vaikka tässä striimissä tai seuraavassa. Varmaan ehkä seuraavassa. Yksi suomalainen suomeksi selitetty, että kuinka tämä rahasysteemi on luotu. Hyvin yksinkertaisesti sieltä kulta-ajasta, kuinka Rothschild kävi kusettamaan ihmisiä sillä kullalla. Ja muistakaa se, että ketkä täällä leikkii näitä Hitlerin ja natsileikkejä, ovat pudonneet siihen yhteen kaninkoloon. Rothschildin miehiin hän Hitlerikin oli. Että. Ja tässä nimenomaan, miten nyt tämä torppakin tässä, kun tässä sen takia mä äsken tuossa, kun Kari Minkkinen kirjoittaa, että kristinusko turruttaa aivot ja tällainen, mä oon vähän sitä mieltä, että kun mä oon aikaisemminkin monta kertaa puhunut, että tästä kristinuskosta esimerkiksi ylipäätänsä näistä uskonnoista, niissä on totuutta, mutta niissä on mun mielestä myös ehkä jopa harhautusta. Ja ennen kaikkea se, että miten niitä, kuka niitä tulkitsee, miten niitä tulkitaan, koska tämä on huomattu, että raamattua lukevat ihmiset
että täällä on niin monta eri näkökulmaa, että täälläkin on nyt, täällähän on uhkailtu mua, niin kuin uskovaiset ihmiset toiset on uhkailu mua, että jos en mä alan nyt niin kuin pyytämään kaikilta ihmisiltä anteeksi täällä YouTubessa, että kun mä olen tuonut heidän ikäviä asioita esimerkiksi esiin, niin he me ei enää siunata sinua. Minä en kaipaa tällaisten ihmisten siunaamista, ketkä menevät tämmöisiin kaikkiin valheisiin mukaan ja tappavat lapsia, tukevat lapsien tappamista joka päivä. Niin mä en kaipaa tällaisten itseään kristittyjä uskoviksi ja rauhan edistäviä, jotka kannattavat siis tappamista, ihan suoraa tappamista. Mä oon edelleenkin monta kertaa sanonut, kattokaa kenelle te annatte niin sen, kun musta tämä ihmisten hiljainen hyväksyntä, selän kääntäminen. Täällä on chateissa nimimerkkejä ja chattajia, ketkä itse osallistuvat chatteihin tai noihin multiliveihin tai heillä on omat kanavat. Ja näitä asioita katsotaan vaan läpi sormien. Mun mielestä pitäisi aina tuoda esiin se, että jos ihminen käyttäytyy törkeästi, että sille sanotaan se, että semmoista ei suosita yksinkertaisesti. En mä tarkoita mitään, että pitää alkaa ihmisiä kiusaamaan, mutta se, että se näytetään, että tämmöistä ei suvaita. Eli solidaarisuus. Täällä ei ole oikeastaan minkäännäköistä solidaarisuutta. Täällä on hyvin vähän solidaarisuutta täällä YouTubessa. Hyvin vähän solidaarisuutta. Monessa asiassa. Pitäisi niinku olla. Tätähän ei moni ei ymmärrä tätä solidaarisuutta. Ja muun muassa tästä selän kääntämisestä. Tässähän on Raamatussakin puhuttu. Mä löysin hyvän kohan tuolta just tästä solidaarisuudesta, tästä, että kavereita potkitaan maassa, esimerkiksi käännetään selkä. Mitä Raamatussa lukee tästä näin? Kannattaa etsiä se kohta sieltä. Mä en muista missä asiassa se on liitty, mutta se oli erittäin hyvin sanottu, että näin ei toimita. Niin sanotusti kaveria ei jätetä. Pikkuhiljaa he valloittivat Euroopan pankkeja. Ja tässähän nyt on tämä Risto Ryti esimerkiksi just hyvä esimerkki, että tämähän on niinku nyt just niinku näiden, jokuhan sanoi, no niin, Paasikivi oli ryssä, ja tästähän nyt saa erittäin paljon taas hyvää aikaiseksi, että tietty porukka, että Ryti oli näitä, just mitä sanoksi jo äsken se torppa tuossa, että teki just päinvastoin, mitä rauhansopimuksessa oli, ja Paasikivi oli siellä Moskovassa ja Ryti touhus sitten muuta, vai miten tämä meni, kun natsien kanssa kävi sitten. Ja mitä sä tuossa äsken sanoit, kun yksikään presidenttiehdokas ei tunnu Paasikiveen esikuvana tai minä, että Ryti on ilmeisesti nyt tuotu, vaan pelkästään, että Ryti nostetaan nyt, että mielenkiintoista. Mäkään en ole tuosta Rytistä tiennyt tätä asiaa, että on ihan hyvä. Sillä on kyllä joku hyvä lausahdus kyllä, mutta missä kohtaa hän on sen sitten sanonut? Se, että ne ovat niin kuin, että miten se meni se Rytinsä, se petturit omassa keskuudessaan kääntyy kansaa vastaan, niin kuin, että missä kohtaa se on sitten sen sanonut, vai onko se Rytin sanoma? Meillähän on paljon puhuttu nyt, että historiassa niin kuin merkittäviä henkilöitä, jotka on esiintynyt, niin heidän suuhunsa on laitettu sanoja, mitkä ei välttämättä pitäisi paikkaansa. Jopa Albert Einstein jotain sanoja kuulemma, niin mitä se olisi sanonut, niin ei kuulemma pitäisi paikkaansa. Mä en itse näistä tiedä. Mutta onhan se hyvin mahdollista, kaikki on mahdollista, koska meillähän valehdellaan hyvin paljon asioita. Ja väännellään ja käännellään. Muun muassa täällä YouTubessakin 180 astetta käännetään toistepäin asioita. Pankkeja. Hallitsivat vielä kaikkia keskuspankkeja, menivät Englantiin, saivat Englannin pankit haltuunsa ja sitten tunnetusti lopuksi Amerikan vielä ottivat haltuun ja muodostivat tämä, mikä sitä nyt on, Reserval-pankki. Soroshan kuuluu just tähän samaan porukkaan. Tämä valtavan rikkaan kasarin juutalaissuvun hallinnassa. Ja siinä yhteydessä Euroopassa sitten muodostui tämä Freemasonikin sitten siellä vapaamuurarin alkujuuret. Se on sitten vähän pitempi tarina, että en jaksa sitä tässä nyt ruveta kertomaan, mutta soluttautuivat pikkuhiljaa sitten Freemasoniin. Ja,
ja siitä alkoi muodostumaan tämä globaali eliitti. Tepo on sitten taas ansiokkaasti tuonut kaikkia. Joo, ja sitten moderaattorille tiedoksi, että tuo hattutemppu menee sitten heikoilla jäillä, että se on muistaakseni ollut ainakin kerran jossain estolla tai jossain jäähyllä tuolla vanhalla kanavalla, että kannattaa sitten hattutempullekin tiedoksi, että ei irvistellä niin sanotusti. Ja näitä nimiä, minkä alle tavallaan 300 komiteaa ja et cetera, niitä on monia, niin siellä on hyvin paljon. Tästä täällä on nyt, tulee näitä. Miksi täällä on joku waypointti? Miksi tuolla näkyy 3,24 kilometriä? Miten mä saan ton pois? Tää oli joku avustus, eikö se ollut? Mikähän avustus tää on? Tää on joku missio objective. Missio. Onko se mission systems? Olisiko se tää? Katotaanko? Hei, yes, wow. Sehän lähti telkkäpöntöstä. Otetaan tästä nytten huumeita. Otetaan huumeita, luonnon huumeita. Freemason väkeä taustavoimissa tai vähintään heidän marionettinsa. Ja sama tilanne on nyt täällä Suomessakin. Täällä on ensimmäinen lossi perustettiin 1921. Mulla on tässä Toni tämmönen kirja. Tämä on erään perikunnan kirjoista, kirjakasasta löytynyt. Tässä on vuodelta 1922 opaskirja. Tässä on tämä Ruotsista tullut. Ruotsihan on suuri Freemason maa. Tässä on opas, miten itsenäinen Suomi heti alusta asti. Koska Venäjän autonomian aikana tämä oli kielletty Suomi. Joo. Se alkoi heti uudestaan, kun Suomi itsenäistyi. Ja pikkuhiljaa se pahuus on edennyt joka sektorille maassamme. Ja sanotaan, että 80-luvulla he pääsivät minun nähdäkseni meidän luterilaisen kirkon sisälle soluttautumaan. Jo vähän tietysti ennempääkin, mutta kuitenkin sillä tavalla, että tämmöisiä vääriä raamatun vastaisia agendoja alettiin näiden, jotka oli sitten myös freemasoneita ja pääsi papistoon ja et cetera. Tuli sitten se naispappeus ajettiin läpi petoksella, vääryydellä ja vähän ja päästä homous ja lesbous ja niin poispäin. Tässä on perustuskirja, millainen freemason tuli, että mä en tiedä kuinka arvokas tämä kirja on, mutta tämä on Ruotsista tullut ja 1922 pannaan sanoin kuvat yhtä isoiksi meidän paikallislossin rituaalit. Ja tuossa kyllä. Näkyy, missä siitä vuosilukki? Ei se tuossa ole. No kuitenkin tämä kirja 1922 ja ensimmäinen lossi on perustettu 21. No, mulla oli mikrofoni pois päältä. Mutta mielenkiinnolla odotan. Milloin se nyt se lähetys tulikaan? Elikkä sunnuntaina kello 8. Sitten kun sun lähetys loppuu, niin mulla alkaa. Hyvä. Se on mun mielestä, niin kuin, ihmiset ei ole niin kuin varmaan kovinkaan tietoisia tästä. Se on aika käsittämätöntä, että niin kuin Risto Rytihän, sehän oli niin kuin okkultisti, eli ja okkultismi on niin kuin satanismia, niin siis elämän filosofialtaan. Niin on se aika niin kuin rankka juttu kyllä. Ja sitten hän oli juuri se kaveri, joka niin kuin oli pääosassa siinä, kun Suomi liittoutui Natsi-Saksan kanssa. Kuunnakaa. Mä uskon tosta tästä näin tästä okkultismista ja näistä kaikista henkijutuista ja muista, niin mä oon tässä nyt arvioinut tällaista, että kaikki nämä omakohtaiset kokemukset ja kaikki mitä muut ihmiset on puhunut ja kokenut ja kaikkea muita ja näitä puhutaan demoneista ja kaikista, että kaikki niinku henkimaailman pahuutta, mä en usko tähän näin. Uskon, että siellä on sitä on molempia. Niin kuin tässä. Kaikki nämä resonointi, nämä kaikki telepatiat, kaikki nämä tämmöiset, mitä toiset ihmiset on niin kuin se yhteys, että sä oot niin kuin herkkä, että sä oot niin auki jotenkin, että sä oot niin kuin
mikä olisi niin kuin oikea termi? No sitä voisi niin kuin ajatella tälleen samalla tavalla kuin on nyt nämä ihmiset, jotka on ihan täydessä hypnoosissa. Eli ihmiset, jotka ovat toimivat täysin niin kuin, miten valtamedia käskee. Eli toimivat niin kuin NPC-robottimaisesti tälleen näin. Ja sitten ollaan niin kuin meikäläisiä, jotka osaa ajatella omilla aivoilla ja vähän puntaroida näitä asioita. Puntaron näitä asioita, niin tota... Niin mä myös olen ajatellut sen niin, että tämä henkimaailma-asia kanssa, että minkä takia sitä on niinku varoitettu paljon, että sinne ei saa niinku kaikki nämä spiritislaudat ja kaikki tällaiset, että se on sama kuin tämä alkoholi. Ei ole hirveänkään montaa ihmistä, jotka sitä osaa oikeastaan siis käyttää niinku oikein. Onhan niitä nyt ihmisiä, jotka juo vain yksi, kaksi silleen, mutta tämä on niinku perusmeininki varsinkin Suomessa. Niin tota, se, että niin paljon sitä varoitellaan esimerkiksi Raamatussa kaikista tällaisista, ei lähde mukaan, koska tota, ihmiset ei osaa erottaa sitä, että tota, tai ne ei kestä sit sitä, että onko se sit hyvä vai huono asia. Tai ne lähtee se, että sehän on hirveän, niin kuin aina puhutaan tästä pimeästä puolesta, tästä pahuudesta, sehän on hirveän houkuttelevaa ja kaikkea. Näkeehän sen nyt tässäkin, että tota, miten ihmiset nauttii tästä ihmisjahdista ja kaikesta metsästyksestä ja haukkumisesta. Ja... No otetaan esimerkkiä, että ihmiset, jotka ei ottanut tätä väärää lääketieteellistä faktaa, niin, tota, niin heitähän niin kuin raiskattiin täysillä niin kuin mediassa ja syljettiin päälle kaikkea tämmöistä. Niin. Ja sen takia niistä varoitellaan, niin kuin varmaan Raamatussakin ja tuolla niin noita henkimaailmaa, että niihin ei saa lähteä mukaan, että nythän tämä Sami Minkkinen, hän on niin demonisoinut kaikki. Mutta tota,